vertailu Filippiinien huumesotaa ja Jutke Dredd-sarjakuvaa tietyllä tavalla. Se sarjakuva, joka sijoittui dystopiseen tulevaisuuden ydinsodan jälkeen, jossa oli suuria megakaupunkeja. Megacity 1:n yhtenä katupoliisina, tai katupoliisina, toimi Judge Dredd, niin kuin tuomariksi kutsuttu viranomainen, jolla oli sekä telottajan, vallanmiehistön, syyttäjän ja tuomarin oikeudet. Eli saattoi tuomita rikolliset paikan päällä, yleensä kuolemaa tai vähän rajumpia, koska on valtavan epävakauden ja yhteiskunnallisen hemmetimoisen sotkun takana. Suurin piirtein se kaupungin on suurin piirtein sisällissodassa. Ne yrittää vaan pitää jonkinlaista järjestystä siinä maassa aikana. Ja Filippiineillä. Se presidentti Duterte on hemmetin aika mielenkiintoinen tyyppi. Siis sellaisella makaperillä vähän väkivaltaisella tavalla esitettynä. Koska hänen niin kuin suurin piirtein erilaisia kurkunleikkausilmeitä ja muita, että mitä se tekee kaikille sellaisille rikollisille ja muille vastaaville korruptoituneille ihmisille ja niin, ja minkälaista järjestelmää se ajaa läpi. Mäkin olen nähnyt, täällä Suomessakin on näytetty muutamia dokumentteja, miten tämä Filippiinien huumesota, mitä hemmetin muassa sotku se saa aikaan. Joo, mutta silti tämän poliittisen ajojahdin, jossa huumekauppiaita, jakelijoita ja huumekäyttäjiä pistetään hemmetin muiselle tiukille, tai no huumekauppiaat ammutaan paikalla. Silti se saa kannatusta siellä kansan keskuudessa. Ja tässä on, se on nyt arvioitu, että 5500 niin kuin huumekauppiaita, jakelijoita ja salakuljettajia on kuollut. Ja noin 200 000 on pidätetty, tai ne on antanut itsensä ilmi. Ja muutama prosentti niistä on niinku sellaisia avainhenkilöitä, jotka on niinku, no, korkealla huumebisneksellä. Ja tämä on niinku vaikeuttanut huumekauppiaiden eteenpäinmenoa. Ja tämähän on, niin kuin sanoin, onhan tämä aika karua taktiikkaa suoraan sanottuna. Ja, mutta kansa kannattaa sitä, ja Filippiinien viranomaiset ei välitä, mitä ulkomailla sanotaan. Tämä on aika mielenkiintoista. Miten paha sen huumeongelman täytyy olla, että ihmiset hyväksyy tällaisen tapahtuman? No, kyllähän sitä huumeita edelleen tulee, niin kuin jotkut sanoivat, että heroinia ja mettiä niin kuin Burmasta, kokainia niin kuin Etelä-Amerikasta ja sitten erilaisia synteettisiä huumeita Kiinan suunnalta. Ja, mutta huumekauppiaat ja jakelijat, ne on joutunut menemään aika maan alle ja pitämään itsensä aika näkymättömissä, koska no, sä tulet ammutuksi musta tapauksessa, jos laitat vähän julkisemmin sitä asiaa. Sillä se on aika hyvä keino pitää päänsä vedempinä alapuolella aika paljon. Mutta yleensä niin kuin sanotaan, että se ei ainakaan näkyvissä se huumeongelma niin pahasti ole siinä vaiheessa. Ja samoin sadoittain on pidätetty korruptiosta ja sen kiinni saaneita viranomaisia ja muita viranomaisia. Ja sitten on heitetty pois töistä tai pistetty vankilaa tai vaan muuta vastaavaa. Eli se on toiminut sinänsä, tämä hemmetin korruptio, mikä Filippiineillä on. En tiedä, toimiko se pitkässä juoksussa, mutta tällä hetkellä se kyllä tuntuu toimimaan. Samoin se on yrittänyt niitä erilaisia yksityisarmeijoita ja muita miliisiryhmiä saada kuriin. Mä nyt koen, että osa on kyllä joidenkin poliitikkojen henkilökohtaisia käsikäsäroita, että se vähän vaikeuttaa asioita. Mutta silti se on saanut osaa niistä vähän kuriin, vaikkakin joitain tapauksia on ollut, joissa vähän ruvettu ammuskelemaan enemmän. Eli hirveät niin kuin paikalla telotettava oikeusjärjestelmä, sillä on kannatusta. Vaikka täällä Suomessa niin kuin esitettiin, niin kuin sanoin, niitä dokumentteja on ollut, että ihmiset niin kuin oikeasti siellä ammutaan humeen käyttäjiä ja muita. Puhutaan jossain tapauksessa hermetimoisia lavastuksia, syyttömiä on kuollut ja niin päin pois. On se aika karmeita. Niin kuin itse en voisi tajuta tälle, että niin sä ammut jonkun kadulle, viranomaisella on oikeus telottaa sitä. Ja silti kansa Filippiineillä kannattaa tällaista systeemiä. Että miettikää sitä, mitä me ollaan missattu. Tässä kaikki.